minkälaisia visuaalisia juttuja sinun kasvoillesi. Saat ottaa siellä oikein rennon asennon ja vaan päästä kaikki irti, päästä kaikki irti, päästä kaikki irti. Ja minä pidän sinusta oikein hyvää huolta. Oikein hyvää huolta. Minä katson, että pystyt rentoutumaan oikein olan takaa. Olan takaa. Eikö sitä juokasta? No niin. Muistetaan vaan hengittää, eikö niin? Hengittäminen on hyvin tärkeää rentoutuksessa. Hengittäminen on myös hyvin tärkeää ylipäätänsä niin kuin elämisessä. Että kannattaa muistaa hengittää välissä vähän syvemmin. Ja sitten oikein pitkään ulos. Eikö niin? Ei jää sellaiseksi pinta hengitykseksi sitten kokonaan toi koko eläminen, koska ei kukaan halua elää pelkästään pinnalla, pitää mennä pintaa syvemmälle. Pinta syvemmälle. Okei, mä nyt puhdistan tässä tätä sun ilmaa tässä sun ympärillä, että se on oikein positiivista energiaa. Positiivista energiaa, uhkuvaa. Ei mitään negatiivisia köntsiä sieltä nyt satele sun päälle. Hyi, menkää pois. Täällä ollaan nyt rentoutumassa. Pelkästään hyvää, positiivista, ihanaa, energisoivaa ilmaa. Okei. Kasvoille. Vähän twistaan käsillä tuon sun kasvoille, että siitä lähtee kaikki negatiivisuus irti. Otetaan se tuon kasvoilta irti noin oikein twistaamalla. Tuossa kasvoilla se negatiivisuus tuntuu olevan aina kaikista koviten kiinni, niin oikein tarvitaan tuollaista twistiä siinä ja vähän revitäänkin, mutta älä huoli, se ei satu, se on vain ilmakehää sinun kasvojen päällä. Sillä ei ole näitä nervsejä, mitä ne on suomeksi. Niin tällä negatiivisella ilmalla ei ole sellaisia, niin minä saan sitten repiä sinun kasvoiltasi pois, ja sinä et tunne yhtään mitään, eikä se negatiivinen ilmakaan tunne yhtään mitään muuta kuin vaan poistumisen jalan pepulla, kun minä potkaisen sen ovesta ulos, mutta ei se tatu sitä yhtään, joten ei kannata yhtään olla pahoillaan tämän negatiivisen ilman puolesta. Tehdään tilaa positiivisuudelle ja hyville päiville. Okei. Annetaan näiden mun käsien vähän levätä. Ja otetaan täältä tällainen suti. Kiinni oleva pää, sivellin, suti, näkö.
tullut sieltä ja tullaan takaisin sinne tähän kasvoille.
Siellä ei hirveästi ole.
vuodesta, niin sitten kyllä kirkastuu niin elämä, siis koko elämä. Saan kaiken tämän töhdän täältä pois. Hyvä. Sitten mennään tuohon toiseen silmään. Joo, katso vaan tänne näin. Joo. Nostelen tota luomea tuossa taas ja vähän eri suunnista niin. Ne on kans sellaisia noin negatiivisuusmöykyt, että ne välissä on silleen niinku ne vaan niinku korkoo johonkin. Menee niinku silmään ympäri, kun ei ne halua, että mä löydän ne. Mut minähän löydän. Että täs tiedätte kuule, yrittäkääs vaan juosta, mutta piiloutua ette voi. Ette minulta, kun mulla on hanska kädessä. Sun silmät on kuule aivan priimassa kunnossa.
todella, todella hyvät. Tuosta mun siveltimestä jäi pikkusen noita. Se on vähän vanha sivellin. Siitä jäi tollasia siveltimen karvoja tuohon sun kasvoille. Mä ne vielä otan tästä pois. Tällainen näin oikein kunnolla. Kun nää hanskat, niin ei sitten tuu mitään pöpöjä sun kasvoille. Noin. Voidaan tehdä sitten joskus uudestaan, kun tuntuu taas siltä, että rupeaa niin kuin vaan elämä kökkäytymään ja tuntuu, että kaikki on niin kuin tässä, tiiäks, niin kuin tässä, ettei ole niin kuin tilaa hengittää yhtään. Yes. Kiitos sulle oikein paljon. Muista ei ottaa mun kanava seurantaan ja tykätä tästä videosta, jos tää toimi sulle ja sain sut rentoutumaan. Yes. Mut hei, nähdään sitten ensi kerralla. Toivottavasti ei nyt ihan niin kuin huomenna, mut niin kuin me kaikki tiedetään, elämä ei aina mene putkeen ja tulee stressaavia tilanteita ja se on vain elämää. Mut onneksi meillä on tällaisia pieniä vippaskonsteja, mitä me saadaan sitten